Mä harjoittelen paljon, mulla oli tänään kaveri. Mä en voi olla yksilöllisesti ollenkaan, jos sä pyydät siitä mun kaveriksi, mä en voi jaksa niitä. Mun pitää olla vaan kohta poissa. Mun pitää kirjallisesti poistaa näitä mun kavereita, koska mä en pysty enää pitää. Mä en pysty pitää enää kavereita. Mä haluaisin, että mulla ois kaveri, mä haluaisin, että mä ois kuinka paljon kavereita, mutta tää ei anna, kun tiedän verran niitä kavereita. Ja ne tästä mun on tosi ärsyttävää ruveta poistella niitä kavereita, tää on se nyt, okei se loppas. Mutta tää on se mitä mä aina teen. Toi mun ukoista. Miten tämän poista? Tää on aika useasti. Mä en nyt poista nää. Tää on se mitä mä aina teen, mä katon ketkä on lupannut. Käyn yli kaikki näistä läpi. Katon ketkä on lupannut, ketkä näyttää sille, että niitä ei vaan enää kiinni. Toi näyttää, tuolla on Ivan Flappet, sori. Ja sulla tulee tietysti